Destiny on varmaan yksi tämän vuoden odotetuimmista videopeleistä. Tai no, jos ei yksi odotetuimmista, niin ainakin kohutuimmista ja kalleimmista. Kohtalokkaan avaruusräiskintä nettiroolipeli yhdistelmän takaa löytyy nimittäin kaikkien rakastama kehittäjä Bungie. Siis sama studio, joka taiko Microsoftille Halo-pelejä tossa männävuosina. Meikähän on tunnettu Halon-hakkaaja, ja sen takia on ottanut mahla suupielessä, että mitähän tää tiimi saisi seuraavaksi tehtyä. Hypejuna vaan puksutti menemään, kun Bungie kehitteli uutta luomustaan niin kuin mitkäkin salatietejät. Destinin piti olla isompi, kovempi ja parempi kuin mikään ikinä. Eikä siitä pitkään aikaan kerrottu juuri mitään. Salamyhkäisyyden verho alkoi häipyä vasta ihan julkaisun kynnykselle. No, 4 vuoden odottelun jälkeen lopputulos on nyt tässä. Lisää avaruudessa ammuskelua isoilla haarniskoilla höystettynä. Mutta myös paljon muuta. Peli saapui markkinoille vasta tässä ihan äskettäin, olisiko ollut syyskuun 9. päivä. Niinpä on vielä vähän aikaista sanoa mitään lopullista tuomiota pelin laadusta, mutta on ekan viikon aikana ehtinyt syventyä Destinyin jo sen verran, että uskallan vähän avautua fiiliksistä. Painotus sanalla avautua. Destinyin selittäminen yhdellä lauseella ei ole ihan helppoa puuhaa. Joku voisi vaan huudella, että se on massiivisella pelialueella varustettu Halo-kopio, tai vaikka monin pelattava roolipeli laserpyssyillä, tai Borderlands ilmaa huumoria. Mutta nuo kaikki on vähän semmosia raakoja yleistyksiä. Destiny on periaatteessa kaukaiseen tulevaisuuteen sijoittuva avoin räiskintäpeli, mutta pelaaja luo alussa oman hahmonsa, jota voi sitten roolipelityyliin kehittää paremmaksi. Valinnat on onneksi sen verran yksinkertaisia, että edes meikäläinen ei ahistunut. Pitää vaan valita 3 vaihtoehdosta. Haluatko olla mörssäri, tarkka ampuja vai taikoja nakkeleva velho? Valinta ei edes ole niin kauhean tärkeä, koska kaikki kuitenkin ampuu samoilla rynnäkkökivääreillä ja pistoolilla ja haulikoilla. Kuitenkin tämän valinnan jälkeen hahmo ulkonäköä saa kustomoida mieleisekseen ja sitten voikin lähteä seikkailemaan maapallon raunioihin. Vasta pelin edetessä roolipelikikkailut alkaa iskeä todenteolla kimppuun. Joka välissä kerätään parempia aseita ja varusteita sekä hankitaan uusia kykyjä. Siis just sitä koukuttavaa kamaa, mitä roolipelaajat kaipaa. Lisäksi Destiny on samaan aikaan sekä juonipohjainen räiskintä että massiivinen moninpeli. Pelimaailmassa voi kesken kaiken törmätä ihka oikeisiin ihmispelaajiin. Ja jos tämä ei mukaan riitä, niin kylkeä on nakattu ihan perinteistä tappomatsia Halon tyyliin. Niinpä Destiny on melkoinen sekoitus kaikkia niitä juttuja, jotka saa pelaajat itkemään onnesta. Mutta pitää muistaa, että joskus liian monen aineksen sekoittelusta syntyy vaan ruskeita velliä. No, Destiny ei haise aivan jätteeltä, mutta en silti voisi varauksetta kehua tätä soppaa. Perusjutut on sentään ihan kunnossa. Jo ensi hetkistä saakka näkee, että tämän pelin takana on Bungie. Eeppisyyden puutteesta peliä ei nimittäin voi syyttää. Suuri kiitos kuuluu pinnallisille asioille, niin kuin mahtavalle musiikille ja varsin pätevälle ulkomuodolle. Maisemat on ilmiömäisen komeita ja joskus vaan jäi ihastelemaan edessä avautuvia näköaloja. Ja tämä on melkoinen saavutus videopeliltä. Kaiken lisäksi Destinyin tarjoilemat pelimaailmat on melko isoja ja yksityiskohtaisia. Maapallon ruskeat tundrat vaihtuu Venuksen vehreisiin viidakoihin ja Marsin punaisiin aavikoihin. Oli planeetta mikä hyvänsä, niin mittakaava ja yksityiskohtien määrä pistää hiljaiseksi. Ainakin uudella sukupolvella grafiikkakin on erittäin nättiä. Pitää olla pahanlaatuinen kultasilmä, jos väittää muuta. Bungien kokemus näkyy myös siinä, että räiskintä tuntuu hyvältä. Ei kuitenkaan ihan alussa, siis parin ekan tehtävän jälkeen meinasin tyyliin hypätä ikkunasta epätoivon vallassa. Tyhjällä tundralla vaeltelu tuntui jotenkin tosi ankealta työntä, ja vihollisetkin oli umpivammasta sakkia, jos vertaa esimerkiksi Haloon. Edes aseissa ei ollut yhtään munaa, vaan tuntui niin kuin olisi naputellut energiapalkkeja ilmakiväärillä. Tämä ei voi olla kohtaloni! Mutta onneksi pidin ikkunan kiinni, koska kokemuksen karttuessa myös ammuskelu muuttuu monipuolisemmaksi. Mukaan tulee tuplahyppyjä sekä kaiken maailman pikkukikkoja, joiden avulla viholliset voi pistää lihoiksi tyylillä. Itse huomasin, että tarkoilla kiväreillä naputtelu oli mukavampaa kuin rynkyllä rymistely, mutta jokainen löytää varmasti oman tyylinsä. Kentistä löytyy myös kivasti korkeuseroja, mikä pistää nujakointiin vaihtelua ja jännitystä, ainakin toisinaan. Mutta se vihollisten tyhmyys ei kyllä muutu mihinkään. Ne pistää haisemaan vanhalla kunnon neukkutekniikalla, eli juoksevat hullulla joukolla kimppuun. Okei, tähän asti kaikki kunnossa, mutta jos Bungien kädenjälki näkyy ulkoasussa ja räiskinnän tuntumassa, niin ikävä kyllä se näkyy myös tarinassa. En nyt haluaisi liikaa haukkua tätä huolella laadittua taustamaailmaa, koska suoraan sanottuna en tiedä siitä paljon mitään. Mutta just tässä on se ongelma.
Bungie on jälleen kerran luonut universumi, jolla on selvästi omaa historiaa ja jotain elämää suurempia kertomuksia, mutta pelin aikana se on yhtä tyhjän kanssa. Taivaalla lojuu joku kuollut taikapallo ja asteroidivyöhykkeellä asuu vissiin jotain violetteja vampyyreitä. Jee, yeah, jippii. Jos tästä haluaa saada mitään irti, niin kannattaa suoraan paneella lukea Wikipedia tai jotain, mutta itse en ainakaan jaksa. Hahmot jää aivan etäisiksi ja tyhjiksi, eikä kenenkään voi samaistua missään määrin. Oikeesti jokainen tyyppi vaan jaarittelee väsyneesti semmoista ihmejargonia, mikä kuulostaa ihan niinku jonkun teinin tekemältä fanfictionilta. Kliseet vaan valuu yhdestä korvasta sisään ja toisesta ulos. Huono tarina ei räiskintää pilaa, mutta itse asiassa peli kärsii muutenkin identiteettikriisistä. Se ei oikein osaa päättää, että mitä se haluaa olla ja kenelle se on suunniteltu. Tarinatehtävät on pelin varsinainen suola, mutta ainakin puolet niistä tuntuu vasemmalla kädellä väsätyiltä. Mene tuonne ja tapa kaikki. Paina nappia. Sen jälkeen oota, että Game of Thrones kääpiö avaa sulle lukitun oven. Mene tuonne ja tapa kaikki. Sitten tapa bossi. Tehtävä läpi. Parasta päivittää hahmoa. Peli toistaa itseään ihan sikana. Peli toistaa itseään ihan sikana. Peli toistaa itseään ihan sikana. Sen takia nautinto ei tuu niinkään hyvin luodusta tehtävistä. Pikemminkin pelasin tarinaa eteenpäin, että sais paljon kokemuspisteitä ja hyviä kamoja. Luutin perässä juokseminen on kyllä koukuttavaa, mutta olisin toivonut vähän ikimuistoisempaa tekemistä siinä välissä. Mukana on toki pari poikkeuksellisen kivaa tehtävää, mutta yksin pelinä en pitäisi Destinyä kovin tyydyttävänä. Toisaalta Destiny ei ole edes semmonen mullistava moninpeli, mitä joskus lupailtiin. Eeppisen samoilun keskellä saattaa tietenkin törmätä kaiken maailman kivesjeesuksiin ja Suomen somaleihin, mutta eipä ainakaan Xbox Liveissa kukaan jaksa pahemmin jutella. Muista pelaajista saattaa silloin tällöin olla apua tulivoiman muodossa, mutta muuten vuorovaikutus jää köyhäksi. Asia on tietenkin aivan eri, jos omasta kaveripiiristä löytyy peliseuraa. Silloin ei haittaa, vaikka juoni on kökkö ja tehtävät toistaa itseään, kun kaiken voi kokea kaverin kanssa ja nauraskella menemään. Silloin Destiny saattaa olla oikein vallottavaa ajanvietettä, mutta itsehän en sitä tiedä, kun ei kukaan mun kaveri pelaa tätä Xbox Oneilla. Yhyy. Koska peli ottaa paljon vaikutteita nettiroolipeleistä, niin vois kuvitella, että sisältöä riittäisi vaikka muille jakaa. Mutta itse asiassa ei. Hahmo kehittyy niin sanotulle maksimitasolle jo 20 kohdalla, joten sen voi tehdä vaikka yhdessä viikonlopussa. Toki sen jälkeen voi lähteä vielä mettästään legendaarisia munasuojia ynnä muuta hienoa sälää, jos välttämättä haluaa, mutta en itse ainakaan jaksaisi kouluta samoja luolia 100 kertaa. Tarinatehtäviä on semmoset parikymmentä kipaletta ja niiden läpäisyn jälkeen vaihtoehdot käy vähin. Tietenkin voi lähteä suorittamaan erilaisia instansseja eli strike-tehtäviä, jossa tarkoituksena olisi tunkeutua vihollisten luoliin ja tappaa siellä lurkkaavat isot möröt. Strikeit on melko vaikeita, etenkin jos peliseuraa eksyy yhtä kehnoja pelaajia kuin meikä. Sitä paitsi ylikestävät loppubossit on tosi tylsiä vastustajia. En ainakaan itse lämpene sille, että kolme äijää naputtelee vartin verran vastustajan energiamittaria pois, vaikka sais kuinka sinisiä varusteita palkkioksi. No mutta miten sitten se pelaajien välinen nujakointi? Jaksaako se edes pitää mielenkiintoa yllä, kun yksin peli on koettu? Eipä oikeastaan. Destiny monipelin voisi tiivistää, että se on niinku paska versio Halosta. Pelaajat juoksee ympyrää, ampuu pyssyillä ja teloo toisiaan huonosti tasapainotetuilla erikoiskyvyillä. Betassa jaksoin mättää 3 matsia. Nyt jakson pelata yhden loppuun. Tokan ottelun aikana rage kuittasin niinku mikäkin 4-vuotias. Ei elämäni ylpein hetki, mutta kun on muitakin vaihtoehtoja, niin en keksi mitään syytä, miksi kukaan haluaisi pelata Destinyä vastakkain. There is no shame in running away, Guardian. Apart from the cowardice and failure of it, it's an excellent strategy. Suuski. Was Snooki Lord Slain, brother? Kokonaisuutena Destiny on pettymys. Ei sitä auta kierrellä ja kaarella. Odotin näin kovalta pelistudiolta vähän parempaa. Tietenkin peli on vielä aivan uusi ja on läpässyt se vaan yhdellä hahmolla. Mutta jo nyt on aika selvää, ettei Destiny ole todellakaan mikään vuoden peli. Saati sukupolven merkkiteos. Vähän tuntuu niinku Bungie olisi vaan sokeutunut omalle visiolleen. Siellä ollaan vuosikausia työstetty takuu varmaa mestariteosta ja mullistavaa monin pelien messiasta. Destinin tekeminen ja markkinointi maksoi yhteensä $500 miljoonaa. Ja kaikesta tästä rahasta huolimatta lopputulos on tämmöinen täysin jakomielitautinen peruspeli. Huomio internetin ihmiset, ei paskapeli, vaan peruspeli.
hahmon kehittäminen ja avaruusmörköjen ammuskelujakso koukuttaa semmosen viikon verran oikein mainiosti. Mutta nyt mä en edes tiedä, että mitähän tässä komeassa tieteismaailmassa jaksaisi tehdä. Varmaan siirryn suosiolla toisten pelien pariin. En oikein osaa sanoa, että kuka on Destinin kohdeyleisöä, mutta yksin pelaajalle se on vähän liian itseään toistava ja roolipelaajille ehkä liian niukka sisällön määrän suhteen. Jos tykkäät kilpailullisesta ammuskelusta, niin ei edes kannata vilkaista peliin päin. Harmin paikka. Tietenkin, jos tykkäät Destinistä, niin mikäpä siinä, mutta itse on kyllä niin. No, toivottavasti Bungie ottaa nyt opiksi. Ehkä Destiny 2 sitten, kun se joskus saapuu, on lopulta se peli, mikä tämän ekan piti jo olla. Miten musta tuntuu, ihan niin kuin mä olisin kesällä unohtanut jotain, siis mikä ei! Ehkä jouluksi. Ehkä. Mun ei selvästikään kannata lupailla mitään.